Siellä on lavat taas täynnä metallia. Tarvitsi tilata tyhjennys. Täytyy varmaan soittaa Finnkometille. Box-kontrollissa kierrätystoimia voi seurata astioittain tai vaikkapa materiaaleittain. Nappia painamalla saat pomolle tilastot ja raportit jokaisesta työmaasta ja näet helposti, mitä kaikkea on kierrätetty, hyvitetty ja veloitettu. Box-kontroll. Kasvot kierrätyksellä. Ei, kun sitä vaan lähdin kysyä, että ootko metallimiehiä? Ei. Mä kuuntelen Tomppaa. Asia kunnossa. Kun muut puhuvat, me teemme.